Syyrian sisällissota on aikamme suuria tragedioita. 500 000 kuollutta, 6 miljoonaa pakolaista. Erityisen julmaa on kaasuaseen käyttö siviilejä vastaan. Viime päivien kuvat ja videouutiset ovat dramaattisia. Mitä ilmeisemmin Syyrian hallitus on käyttänyt kaasutynnyreitä pääkaupungin Damaskuksen reuna-alueella omaa siviiliväestöä vastaan. Kuvat kärsivistä lapsista kertovat käsittämättömästä julmuudesta. Maailma ei voi seurata vaieten tapahtunutta. Reaktio on väistämätön. Presidentti Trump on suurten päätösten äärellä, kuinka kovia ja kuinka pitkään jatkuvia vastatoimia pitää tehdä, jotta nämä julmuudet loppuvat. Vielä tärkeimmässä roolissa on Venäjä. Syyria on Venäjän pitkäaikainen liittolainen vuosikymmenten ajalta. Nyt kysytään myös Venäjän hallituksen periaatteiden perään. Voiko se hyväksyä kaasun käytön viattomia lapsia kohtaan? Syyrian kaasuaseesta kertovien kuvien jälkeen tuntuu siltä, että ei ole enää twiittin paikkaa. Siis pelkkä hiljaisuus.